Vittu väri. Onko siinä äänet? On. Ja vielä tulee. Ei. Suora. Suora? Mm. No. Siinä on suora. Anna mennä vaan. Anna mennä, anna mennä. Suuri. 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 Pieni. Suuri. Suuri pieni Samu. Tapanin taas on kärki. Näytä kerran. Ai, nelä. Ei tuu vitosia, minkä takia? Miksi ei tule vitosia? Miksi ei tule vitosia? 16. Hyvä video. Tuplaus. Voit illalla katsoa sitten Niin. video, miten pelataan. Ottaa mallia. Näet testaamaan. Take malli. Englanniksi. 3, Ei, 2, 2, 3, 5, tosi kiusaa. 50 € taskussa. Onko jo? On, kerkesin jo tehdä sen verran. Ai se.